Tervetuloa Alphalandiin, hyvät naiset ja herrat. Tänään vieraana Alfa-nainen Marttiina Aitolehti. Tervetuloa. Kiitos. Mitä kuuluu? Kiitos. Kuuluu, kiitos. Ihan hyvä. Sä oot ollut reissussa. Missä? Mä tulin eilen Oslosta. Ihana, kaunis kaupunki. Oliko se jo Eka kevät? Kertaa. Oliko se jo kevät? Oli. Oli. Siellä on vähän pidemmällä kevät. Joo, täällä. Oli. Oli vähän pidemmällä, joo. Mulla on sukulaisia, kun asuu Oslossa, niin mä oon jonkun verran siellä pyörinyt, niin mulla on aina semmoinen fiilis, että kun menee sinne, niin siellä on vähän enemmän kevät. Niin. Joo, oli kyllä. Hei, hypätään heti aiheeseen. Suola ja sitruuna. Voi ei. Kato, kun vaan... Mä tykkään saada paskaa vastaan, niin käydään tämä nyt läpi tässä. Käydään. Mikä se oli? Mä siis vaan kuulin tästä asiasta Alonalta, että sä olit postannut, olit sä postannut Instagram-julkaisun, missä sä puhuit siitä, että sä lisäät suolaa ja sitruunaa sun veteen aamulla. Joo. Ja siitä syntyi... Kehotin ihmisiä. Niin, ja siitä syntyi hirveä paskamyrsky. Joo, siis tämmönen vastavalmistunut lääkäri oli sitä mieltä, että mä oon tosi huono ihminen, kun mä suosittelen ihmisiä lisäämään aavistuksen suolaa niiden aamuveteen ja sitruunaa. Että sitruunaa ei ole, siinä ei ole mitään terveysvaikutuksia ja suolalla mä saan verisuonitaudit ihmisille. Okei. Okay. No mitkä sun... omat niinku perustelut on silleen, että kun ilmeisesti sä lisäät suolaa sinne veteen ja laitat sinne sitruunaa. Mulla on ihan käsi laukussakin itse asiassa suolaa. Mä vedän suolaa ihan tälleen. Niin kuin. Ja miksi sä teet sitä? Sen takia, että mä liikun paljon. Mm. Mä tarviin suolaa. Mä siis allekirjoitan ton ihan täysin. Mä lisään suolaa veteen aina. Ja silloin kun mä rupesin tekemään sitä, en ole lääkistä käynyt, mutta sen verran mä tiedän, että myöskään lääkikseen käyneet niin ei välttämättä ole hirveästi lukenut ravintotieteitä, niin rupesin ottaa selvää tästä asiasta. Aika vähän, tai siis suomalainen suositus niin kuin lisätyn suolan niin kuin suhteen on, mä nyt tästä lonkalta pysty heittämään sitä, että mikä se on, mutta ei kumminkaan suositella lisäämään suolaa, mutta. No se vähän riippuu, mitä sä syöt. Niin, siihen mä oon just tulossa, että jos sä itse valmistat sun ruuat, niin. Ja sä tiedät tasan tarkkaan, mitä siinä sun ruuassa on, niin totta kai sen lisäät. No just suola. Näin. Tähän mä olin tulossa, että kun ongelmahan ei ole se suola itsessään, vaan ongelma on se määrä, mitä suolaa sä käytät. Mm. Eli jos sä syöt einesruokia. Mm. Ne on täynnä suolaa. Jos se on paljon suolaa. Niin, eihän silloin tietenkään voi lisätä sinne suolaa, niin. Koska niin kuin me kaikki tiedetään, sillä saattaa olla huonoja terveysvaikutuksia. Mm. Mutta jos sä teet itse ruoan, sä tiedät, kuinka paljon suolaa sä sinne laitat. Mm. Tietysti piilosuolaa on aina olemassa, mutta joka tapauksessa tiedät, paljon sä sinne laitat. Mm. Ja sä laitat ripauksen suolaa sun veteen. Mm. Ja ripaus, niin... Se on ihan siis teelusikan kärjen verran. Teelusikka on 5 grammaa. Kyllä. Se on semmoinen, mitä mä sanoisin, 0,5. Hyvin vähän. Mähän en puhunut määristä siinä postauksessa ollenkaan. Mutta tämä on ehkä mun mielestä niinku se, että ihmiset niinku tarttuu semmoisiin, ne etsii tuolta semmoisia asioita, mihin tarttuu, ja sitten ne haukkuu sut siitä asiasta, että mitä sä suosittelet siellä. Vaikka se ei välttämättä ole niinku se asia, mitä sä, niinku, ethän sä puhunut siitä, että hei, et laita teelusikallinen suolaa siihen. Ei, siinä ei puhuttu. Ja niin. Se itse asiassa se sama, exact sama postaus on mun blogissa ollut. Siis mä oon postannut sen blogissa reilu vuosi sitten. Se on siellä edelleen. Niin, ja siis... Ja edelleen mä suosittelen mun valmennettaville tätä samaa, koska mulla on niille
tehdyt ruokavaliot, jos ne noudattaa niitä, ne tarvitsee sitä suolaa, koska ne myös liikkuu. Niin. Ja mun mielestä niin kun, se, mikä pitää ymmärtää, on se, että niin kun, itse ainehan ei tee sitä myrkkyä, vaan se määrä tekee sen. Kyllä. Mutta on myös iso merkitys sillä, mitä suolaa sä käytät. Että jos sä vedät jotain jodisuolaa, niin... Varmasti, koska siinä on sitten lisättyjä aineita niin. Sitten siihen lisäksi. Mutta mä tarkoitan sitä, että niin kun, jos joku sanoo sulle, että hei, että proteiini on hyvästä. Mm. Proteiini on hyvästä. Mm. Mutta onhan sillekin jossain vaiheessa tietyt määrät että jos sä rupeat 400 grammaa proteiiniä syömään päivässä, niin se on ehkä vähän liikaa sitten jo. Ja se lisää. Niin. Se vaikuttaa sun terveyteen. Mm, kyllä. Mutta sä vieläkin suosittelet sitä? Mä edelleen suosittelen sitä. Siis mun mielestä se oli lähinnä jotenkin tosi niin kuin huvittava juttu koko. Miten ihmiset reagoi siihen, koska otit sä pois sen postauksen sitten vai? No mä otin sen, siis mä olisin voinut ihan hyvin jättää sen postauksen, mutta mä oon niin kuin niin allerginen tommoselle pesservissipaskalle suoraan sanottuna ja siis tommoselle negatiiviselle. Mä päätin, että mun seinä ei ole niin kuin sitä varten, että käykööt keskustelua, mutta saa käydä se jossain muualla kuin mun seinällä. Eli rupesiko siellä ihmiset sitten keskustelemaan puolesta ja vastaan siitä asiasta? Joo. Rupes. Okay. Mikä on siis varmaan ihan hyvä, että on keskustellut, mutta se ei ole niin kuin mun seinä sitten kuitenkaan. Se on niin kuin mä koen, mulle Instagrami on kuitenkin se on niin kuin tavallaan mun semmoinen henkilökohtainen juttu, vaikka se on julkinen ja näin, mutta ei sinne niin kuin, mä ymmärrän, jos puhutaan oikeasti aiheesta, mutta toi ei ollut aihe. Se ei ollut niin kuin ketään edistävä aihe päinvastoin. Lietso negatiivista energiaa, mitä on mun mielestä ihan tarpeeksi. No joo, se on ihan totta, että helposti niin, Instagramissa ja muissakin tämmöisissä platformeissa, niin se lietsunta lähtee käsistä. Mm. Mm. Mutta Alphalandin suositus on, että lisätkää suolaa sinne veteen. Mm. Mutta meillä on... Ja sitten vielä niin kuin, mun mielestä, mikä unohdettiin kokonaan siitä, tai siis tämä lääkäri, joka tämän aloitti, tämä Anni-lääkäri, joka varmaan sillekin tekisi kyllä hyvää, ottaa joku mun ruokavalio ja laittaa sitä suolaa tai vettä sinne, tai sitruunaa, mutta siis ne unohti täysin sen, että mähän puhun tiettyjen asioiden puolesta. Mm-hmm. Ja kaikki, mitä mä sanon ja teen, niin nehän niin kuin tukee toinen toisiaan. En mä edes, niin kuin, mulla varmaan seuraa ihmisiä, jotka vetää sitä einesruokaa aamusta iltaan, mutta ne, jotka mua oikeasti seuraa ja on kiinnostunut mun vinkkeistä ja tulee mun saitille hakemaan motivaatio, inspiraatio, niin kyllä ne niin kuin puhuu mukaan samaa kieltä. Mm-hmm. Joo, kyllä mä ymmärrän. Niin. Mä ymmärrän ihan täysin sen ja suolasta puheen ollen, niin mulla ainakin tuntuu siltä, että kun mä juon vettä, missä on suolaa, niin jotenkin mun tulee virkeämpi olo. Mm. Ja se sitruuna ainakin maistuu tosi hyvältä siellä. Mm. Kyllä. Mutta meillä on muutakin hei yhteistä kuin suola. Mm. Me ollaan molemmat kauneuskilpailun voittajia. Oikeesti? Joo. Sä oot voittanut kalenterityttökilpailun joskus vuonna jotain. Mä oon voittanut vähän muutakin. Mä ois muistanut tätä apua. Joo. Mitä hittoa? Mä tiedän, että sä oot. Ja sit sä oot osallistunut muun muassa Hawaiian Tropic-kisoihin edustamassa Suomeen jossain. Niin mä oon ollut kaksi kertaa edustanut. Kaksi kertaa. Joo. Ja mä oon voittanut Mr. Hangon. 94. Kyllä. Yes. Niin tässä on kaksi kauneuskilpailun voittajaa nyt, jotka molemmat puhuu suolan puolesta, niin joo. Kyllä tässä varmaan kadattaa ihmiset lisätä sitä suolaa sinne, niin. Sinne teidän veteen. Niin. Mutta siitä päästäänkin asiaan Hanko. Eli sä viihdyt Hangossa paljon, mun kotikaupungissa. Mä alun perin sieltä kotoisin. Ja... Ai oot? Joo. Ja okay. Sä nykyään tykkäät olla siellä. Olen siellä jo semmoisen 10 vuotta viettänyt niin. Aikaa.
Aika paljon. Mikä vetoo Hankoon? No, miten sä oot alun perin löytänyt Hangon? No mä oon siis löytänyt Hangon. Kun ajaa etelään tarpeeksi niin, pitkään, niin se tulee vastaan. Niin. Joo. Mä oon siis eksynyt Hankoon mun miehen kautta. Joo. Hänen isällä, edesmenneellä isällä, on siellä tämmönen hevostila, joka on nykyään meidän, tai mun miehen. Ja sitä kautta musta on tullut tämmönen niin kuin puoliksi hankolainen. Puoliksi hankolainen? Niin. Paljon te vietätte siellä aikaa? No kyllä me ollaan joka viikko, niin kuin käytännössä viikonloput ja sitten kun on lomia, niin enemmän, mutta kesät ollaan siellä ja mun koirat asuu siellä. Ja mikä on parasta Hangossa? Se hiljaisuus ja rauha. Luonto. Luonto. Joo. Mä en tiedä, siis mulla on jotenkin. Siis ja se meri on kyllä myös aika kaunis. Joo. Siis mulla on jonkinnäköinen viharakkaussuhde Hankoon. Varmaan enemmän rakkautta kuin vihaa. Tästä nyt varmaan mun hankolaiset nyt lynkkaa siitä, että mä sanon, että mulla on vihasuhde siihen. Mutta kun mä oon kasvanut siellä, niin ehkä se oli se hiljaisuus ja se kaikki, niin kuin mitä siellä on, se rauhallisuus, niin oli vaan liikaa mulle siinä vaiheessa, kun mä olin tietysti joku 18-20. Ei, silloin sä et hae hiljaisuutta. Mm. Sä haet kaikkea muuta kuin hiljaisuutta. Mm. Niin mä ymmärrän. Ehkä sen kautta mulla on jäänyt semmoset tietyt piirteet, jotka ärsyttää siellä. Mutta joka kerta, kun mä meen sinne, niin onhan se semmoinen, niin kuin, että että on silleen, niin kuin, että wow. Mm. Tää on ihan mieletön paikka. On se. Se on ihan sama, miksi mä sen kesällä vai talvella. Niin. Niin. Mä oon ruvennut tykkää. Siis Hankohan on tosi erilainen kesällä ja talvella. Tosin se on nyt vähän vilkastunut. Onko? Nyt, joo, tää talvi on ollut aika sillä vilkas. Se on se spa tehnyt aika paljon sinne. Aivan, niin siellä on joo. Se. Mutta siis mä tykkään, oon ruvennut tykkää tosi paljon olla siellä just talvi, syksy, kun siellä saa olla tosi rauhassa. Ja meet lenkille, niin ei hirveästi tule jengiä vaan. No ei todellakaan. Niin. Sä voit kävellä, sä voit juosta se koko kaupunki läpi ja kukaan ei tule vastaan. Niin. Niin. Mutta se on kiva. Mä tykkään. Siis se on todella kiva. Mä tykkään Hangossa, mutta ehkä mulla on vieläkin se, että niin kun mä pystyn 2-3 päivää olemaan siellä, niin sitten mä jotenkin rupeaa se ahdistaa. Niin. Mutta se voi johtua siitä, että mulla ei ole siellä semmoista niin kun, ei ole majapaikkaa. Mun edesmenneen äidin koti on siellä ja mun tädillä on kämppä siellä, mutta ei ole siis semmoista, niin kun, ei ole semmoista toista kotia, mitä ehkä vaatisi. Mitä sä siellä puhut? Treenaat? Ja siis oon vaan. Minkälainen sun tyypillinen päivä on Hangossa? No, mä herään aikaisin ja monelta aikaisin? Mä herään 6 aikaa. Mä herään täälläkin 6, että se on ihan sama missä mä oon. Sitten mä siinä puuhaan koirien kanssa, päästän ne ulos ja ruokin. Ja sitten mä rakastan tehdä duunia. Mä oon siis kaikista luovimmillani aina aamu. Ja mä oon jotenkin, mä itse asiassa jätän sinne aina semmosia duuneja, jos mun pitää vaikka kirjoittaa jotain, niin mä teen ne siellä. Mulla on täysin sama. Mä oon niin kuin jotenkin, mä saan niin kuin itsestäni enemmän irti siellä, kun on se, on se rauha. Siis tarkoitatko, että Hangossa sä oot luovimmillaan Hangossa. Vai aamulla? No Hangossa ja aamulla. Okei. Sekä että, mutta siis niin kuin Hankoon mä jätän usein tämmöset. No jos mä vaikka jotain valmennuksia teen tai sitten jotain kirjoitushommia, niin mä teen ne usein siellä. Mutta sitten mä teen pitkiä treenejä, mä pyöräilen, juoksen siellä metsissä ja myös hyödynnä sitä spaata. Siellä on ihan sairaan hyvä uida, kun siellä ei ole ketään. Niin saa sillain niin kuin omia koko alta itselle. Onko siellä 25 metrin rata? On. Okei. Se on ihan täys rata sitten kumminkin. Niin. Mä en ole edes käynyt siellä. Onhan se ollut jo muutaman vuosia. On ollut jo. Se on kiva. Se on tosi freshi se spa. Mikäköhän mua vaivaa, että mä en ole käynyt siellä? En tiedä.
Mä kävin muuten viimeksi, niin mä kävin, viimeksi kun mä kävin Hangossa, niin käytiin siinä naisten uimahuoneella, joka ei ole nykyään pelkästään naisten, mutta siis se uimahuone, joka on siinä spaan vieressä, se, se punainen. Avanto, niin joo. Mä käyn siellä kanssa säännöllisesti. Joo. Joo. Tämä avanto. Joku huomautti mulle viimeksi, kun kävin, että joo. Ei toi nyt avanto, mulle se nyt on. Toi ei ole avanto, kun siellä ei ole jäätä. Siitäkin saisi hyvä Instagram-keskustelua aikaa. Pitäisikö olla tehdä? Joo. Ei, sä sanoit, että aamulla saat paljon aikaiseksi, niin mullakin on siis semmoinen, että jos mä herään 5:00 ja mä vaikka kirjoitan jotain tai teen jotain niin kuin töitä, niin siinä 5 ja 7 välillä mä oon niin kuin luovimmillani, mä saan paljon aikaiseksi ja mulla tulee niin kuin semmoinen hyvä fiilis. Tänäänkin mä oon herännyt 6:30 ja mä sain vähän opiskeltua siinä aamuun ja näin, niin tulee... Tulee ihan semmoinen hyvä starttipäivä. Samaa mieltä. Kyllä. Hei, teillä on myöskin Rottweileri niin kuin meillä. Meillä on 2. Teillä on 2 nykyään. Niin, Nala ja Dexter. Miten ne tulee toimia? Ne rakastaa toisiaan. Niinkö? Joo. Mitä ne puuhaa? Ne asuu siellä Hangossa. Joo, ne ei tule ollenkaan tänne Helsinkiin vai? No, Nala oli nyt mulla viikon tossa, mutta siis... Ne on tietysti onnellisia. En mä halua tuoda niitä tänne. Varmasti. Ne saa olla... Niillä on lääni. Siis rotikka on... Se on vahtikoira. Mm. Se on jalostettu siihen. Niillä on iso lääni siellä. Oma tontti, mitä ne saa vahtia. Ne saa olla ulkoaamustiltaa. Ne saa olla... Siis ne saa tehdä just sitä, mitä ne haluaa. Ne on ihan sairaan onnellisia. No varmasti. Sitten on, ne on siis... Ne vetää imussa koko ajan Nala ja Baxteri. Nala fanittaa Baxteria ihan täysillä ja Baxteri on ihan katoittaa. I'm the man. Mikä kun te otitte ensimmäisen Rottweilerin, niin oliko silloin jo tavallaan mietitty, että otatte seuraavan vai tuliko se sitten vasta sen jälkeen? No mä oon aina halunnut 2 rotikkaa. Mullahan on ollut. Ennen Baxteria jo 1 rotikka. Onko? Oh. Ai joo. Joo, Herkules. Näin ulkona. Tämä on nyt Nala on mun 3. rotikka. Nyt kun sä sanot tuo Herkules nimen, niin ihan niin kuin mä olisin jossain. Joo. Mulla on rotikka. Mä oon 20-vuotiaana ottanut mun ekan rotika. Typistetty. Silloin halusin typistetty. Se oli just tullut se sääntö, että ei saa, niin kuin Suomessa ei enää saa typistää. Mutta mulla oli semmoinen tässä lapsuuden... Niin kuin haave, että mä haluan typistetyn rotikan. Sitten mulla tuli Virosta typistetty rotikka Herkules, joka sitten eli 12-vuotiaaksi. No niin. Se eli tosi vanhaksi. Ja nyt sitten tuli Baxteri ja sitten Baxteri oli joku, mitäs se oli, 1,5 vuotta. Niin tää Baxterin kasvattaja rupesi lähettelemään kuvia, että täällä olisi pentue. miten olisiko Baxterille kaveri? Ja se on myyntimies tai nainen? Kyllä mä olin jo niin kuin jossain vaiheessa, mä olin kyllä niin kuin heittänyt ilmoille, että mä haluaisin 2. Mutta totta kai tiedät, se pelottaa, se on niin kuin iso duuni niissä. Mm. Ja kaikki se pentuaika ja kaikki, niin kyllähän siinä on niin kuin oma juttu. Mm. Mutta vähän sama, tiedätkö, sit, kun lapsissa, eka lapsi on eka lapsi, mutta sitten kun toinen tulee, niin se on niinku ihan sairaan paljon helpompaa. Niin ihan sama juttu oli tässä niinku koirien kanssa. Et kun se toinen pentu oppii siltä isommalta niinku kaiken. Niin no joo, se varmasti menee noin. Joo, paljon helpompaa. Tosi paljon nopeammin oppi kaikki niinku pissa, kakka-asiat ja kaikki ruokailut ja... Temput no ja... joo, nyt, joo, kyllä mä voin kuvitella, että se vaikuttaa siihen, kun toinen menee ulos paskalle, niin... Siis sehän matkii kaiken. Niin. Se vetää imussa ihan siis. Sitten kun Baxteri menee nukkuun, sitä ajattelee, että nyt pitää nukkua. Ja sitten kun se nousee, niin se nousee saman tien. Ja ai nyt syödään. Ja totta kai ne on niinku eri, niillähän on omat luonteet tietysti ja ne sillä tavalla, mutta... Minkä ikäinen Nala nyt on? Mitäs se Nala nyt on? Onko se jo niinku 4-5 kuukautta? Niin, että se on vielä melko pieni. No pieni, mutta... Kaikki on suhteellista. Niin. Minkä kokoinen Baxteri on? Se on semmoinen, mitä se on, varmaan joku 65-kiloinen.
65? Hirveän kokoinen jätkä. Herra Jumala. Se hyppää, se on mua korkeampi. Eikä. Se on jättiläinen. Jumalaut, sillä on voimaa. Joutuu ihan niin kuin, lähdet sen kanssa lenkille, kun sit se kato, vahtii mua ihan älyttömästi. Niin meillä on ollut vähän hommaa opetella hihnan päässä, että ei tarvi niin kuin joka ikisen kimppuun käydä, kuka tulee vastaan. Meidän Leksi on, onko se nyt 40-kilonen, 40, vähän päälle 40-kilonen. Ja siis, mut ehkä se voi olla, että se on vähän sirompi semmoinen. Niin, kuin niin, mutta nartut on. Niin. On toi alaki, kyllä niin kuin näkee ihan siis valtava ero uroksessa ja nartussa. Mutta siis kyllä nalalla on isot vanhemmat, niin kyllä siis nalasta tulee myös iso. Mutta ei se ole yhtään semmoinen, kun se poika on, niin kuin, se on ihan semmoinen. Ne, ne. Se, että se, on, niin kuin, se näkee, että siellä on niin paljon voimaa siinä kaverissa, että se ei tota. En tulisi meidän pihaan, jos sen tuntisi. Sä puhuit tuossa, että sä olit aina halunnut typistetyn rottweilerin. Joo. Ja nykyään niitä ei saa enää typistää. Niin joo, enkä onks missään, niin siis mielihän on muuttunut ihan. Mennäisin just kysyä, että ennen kuin tästä syntyy joku Instagram-myrsky, niin mikä sun mielipide nykyään on typistämisestä? Ei, on ehdoton ei. Ei. Mutta en silloin. Onko siinä mitään muuta kuin se, että siis en ole asiasta hirveästi ottanut selvää, mutta se ilmeisesti on kivulias toimenpide. Niin se on kivuliasta niin. Ja on niin kuin vähän turhaa. Että sitähän on aikanaan typistetty näihin sotahommiin, että tavallaan että sä et niin kuin saa siitä koiran hännästä kiinni. Nehän on sitä varten okay tehty. Mutta se on turhaa. Mutta siis sehän on niin kuin, kun silloin, kun mäkin olen ollut lapsi, niin siis mulla, niin kaikki rotikathan oli typistetty. Niin. Eihän niitä ollut hännät. Ei, siis sehän oli tosi outoa, kyllä, että niillä oli hännät. Joo, joo. Niin sit kun tavallaan sä oot pienenä tyttönä ajatellut, että sä haluat rotikan, niin totta kai sä niin kun haluat semmoisen, mitä sä oot aina niin kun kattonut, että vau, toi hieno koira. Kyllä, kyllä. Ei se on kyllä muuttunut ihan, että kyllä se niin kun häntä kuuluu mun mielestä. Häntä kuuluu, nyt, joo, joo. Oottaisit kouluttanut sitä paljon? No joo, ollaan me joo. Ei ole käynyt mitään kouluttajaa siellä, mutta niin. Mut kyllä me ollaan jo. Kyllähän siinä on oma juttu, kun se pitää, niin kun meillä on rajat, tontirajat, missä se koira saa olla. Onko se aidattu? Ei. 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 Ei ole aidattu. Ja ne on vapaana ne koirat siellä. Millä tavalla sitä saitte koirat ymmärtää, että tämän tontin ulkopuolelle ei saa mennä? No. Vai pysyykö ne niin kuin? Kyllä ne pysyy. Ei ne mene. Siis Baxteri on mennyt naapureiden pihaan. Mm. Mutta kyllä se niinku tietää, kun sitä toruu, että se ei mene sinne ja näin. Niin. Kyllä ne juoksee siihen viereiseen metsään, mutta tulee kyllä heti, kun huutaa. Mm. Siis mä oon huomannut myös sen, et niinku, koska se on tuommoinen niinku palvelu- ja vahtirotu, niin silloin kun mä päästän Lexin vapaaksi, ollaan niinku lenkillä, niin se haluaa olla lähellä. Mm. Se ei halua lähteä pitkälle, koska se vartioi niin, niin kovasti. Se tavallaan niin kuin aistii sen, että sen kuuluu olla nyt siinä lähellä. Se ei ole semmoinen rotu, joka lähtee niin kuin jonnekin muualle. Niin. Tai ainakaan mun kokemuksen mukaan. Ei ne ole. Mistä minä tiedän, en mä tiedä niistä mitään, mutta siis tämä on mun kokemus niistä. Niin, ja kyllä ne vartioi tosi kovasti. Mutta ootte sitten niin kuin tehnyt mitään tavallaan niin kuin tietoista työtä sen kouluttamisen eteen, vai onko se vaan semmoista niin kuin päivittäistä toistamista? Päivittäistä toistamista. Joo. ehkä niin kuin enemmän. Ja enemmän just sellaista, niin kuin minkä asioiden kanssa me ollaan jouduttu jumppaa aika paljon, on just tämä, niin kun ne on vapaana, niin sitten kun me lähdetään Hangon keskustaa hihnan kanssa, niin ehkä se on niin, tavallaan, että se koira ymmärtää sen, että hihna se ei tarvii enää vartioida. Niin joo. Niin se on ollut sillä aika haastavaa, mutta toistoa. Toistoja. Niin. Joo, ja siis mä oon kans tullut siihen tulokseen, että niin kun ihmiset joskus kysyy sitä, että eikö siinä ole niin kuin kova homma kouluttaa, niin joo, on siinä varmasti kova homma kouluttaa, että jos sä rupeat niin kuin kaikkia niitä
minuutteja, mitä sä oot käyttänyt, ja tunteja, mitä sä oot käyttänyt siihen koulutukseen, niin kyllä se kuulostaa niin kuin kovalta. Mutta ehkä enemmänkin mä ajattelen se, että se tulee sen kautta, että sä tietoisesti ehkä 5-10 minuuttia päivässä toistat niitä perusjuttuja. Istu, makaa, bla bla bla, tämmöisiä juttuja. Mutta kunhan siinä on niin kuin toistoa, että se tulee joka päivä uudestaan ja uudestaan. Ja sitten tietysti kun lähdetään kävelylle ja tehdään näitä niin kuin arkisia juttuja, niin siinä sivussa sitten tulee samaa sitä koulusta. Niin en mä ainakaan kokenut, että se on ollut mitenkään ylitse pääsemätön homma. Ja mun mielestä vähän sama niin kuin lapsessakin. Lapsi tulee perheeseen, niin täällä on nämä säännöt ja näiden mukaan mennään. Ja joo. Ihan sama, niin kuin, siis koirahan haluaa virkettä, että se joutuu niin kuin miettimään ja tekemään. Onhan se lapsikin ihan niin kuin holtiton, jos et sä niin kuin yhtään haasta sitä tavallaan, että sillä ei ole sääntöjä, tiedätkö? Joo, ja sitten siis mä huomaan niin kuin lasten ja koiran kasvattamisessa niin kuin paljonkin niin kuin samanlaisia asioita. Et lapsi tarvii kahta asiaa, se tarvii niin kuin turvaa, rakkautta ja siis no kolmas vielä kaksi asiaa. Rajoja. Niin. Nimenomaan. Kyllä. Ja samaa, niin kuin, että jos sä viet sen ajattelutavan siihen koiran kasvattamiseen, niin sä oot jo aika pitkällä siinä. Ihan tosi pitkällä. Niin. Ja sama se, että lapsi tarvii niin kuin, ihan samalla tavalla kuin ei sun tarvii viedä lasta mihinkään koulutuskouluun, niin että se kasvaa. Sä joudut toistamaan niitä samoja asioita joka päivä, että vie lautaset tiskikoneeseen ja muistithan pyyhkii perseesi ja pesee kädet sen jälkeen, kyllä. Joka unohtuu muuten vieläkin joka kerta, mutta kunhan sä niin kuin toista, niin jossain toivottavasti. Joo, en mäkään aina muista, että pestä käsi. Ne. Pyyhin kyllä nykyään perseeni kyllä. Joka kerta, mutta en välttämättä muista aina. Kyllä kuullaan. Semmosta. Joo. Hei. Mutta nämä on taas näitä niin kuin tavallaan, että ihmiset tykkää tehdä asioista hirveän monimutkaisia ja hankalia. Teet vaan. Kyllä. Niinhän se lapsen kasvattaminen kuulostaa hirveän monimutkaiselta ja hankalalta. Mutta ei välttämättä toi teet vaan, niin ei kannata sitä seurata. Mutta sitten kun sulla on se siinä, niin yleensä se kyllä myöskin on siinä se mielenkiinto siihen kasvatukseen. Hei, mä arvostan sua kovasti. Sä oot saavuttanut paljon asioita. Ja sä oot, mitäköhän mä nyt kuvailisin sen, sä oot mun mielestä niinku valjastanut julkisuuden. Semmoiseksi niinku, hyväksi työkaluksi. Sä teet paljon asioita julkisuudessa ja näin. Oliko se alun perin tarkoitus päätyä? Oliko se niinku joku sun lapsuuden haave tai nuoruuden haave, että sä halusit julkisuutta? Ei todellakaan. Ei. Mä en ole siis lapsena ikinä kuvitellut, että mä siis työskentelisin jossain kauneuden parissa, saatika julkisuudessa. Mikä susta piti tulla? Musta on pitänyt tulla kuule poliisi. Poliisi? Mä oon aina haaveillut poliisiammatista. Okei. Okay. Joo. Siis mä oon aivan kuule kaukana siitä, mistä mä oon lapsena haaveillut. Joo. Vieläkö sä pääsit poliisiksi? Sulla on niitä ylinopeussa. No en mä tiedä, tälleen nelikymppisenä. Sulla on niitä varmaan ylinopeussa. Fysiikka on kyllä. Ja, no en mä kyllä varmaan niin kuin pääkin, mutta... Onko sulla rikosrekisteri? No kai mä oon jonkun tukkaan repinyt vähän. Joo. Mutta sillä taitaa olla isommat murheet nyt, kun sun niin. Tukan repiminen. Joo. Eli... En mä tiedä, onko ne niin tarkkoja enää niistä, mutta Ei kai se ole nykyään jo vaatimuksena, että on vähän repinut jonkun tukkaan. Niin. Niin mä luulen kanssa. Ai poliisi. Mikä sulla on poliisiammatissa? Viehätti. No siis ekahan siellä on varmaan... ollut tietysti näin, niin kuin mähän olen ihan niin kuin hevostyttö, niin siellähän on ollut tämä niin kuin ratsupoliisi, että se on ollut, mutta sitten se jossain vaiheessa muuttui, että mä halusin vähän enemmän, että mä halusin olla tämmöinen kunnon
etsivä. En mä tiedä, siis mä oon tosi kiinnostunut aina ollut tommosista. Siis mähän oon ollut aina hirveän niin kuin sillain fyysisesti niin kuin lahjakas. Mm. Tosi kiinnostunut kaikista tommosista asioista. Ja siis tosi semmonen, vaikka mä oon ihan niin kuin kaupunkilainen, niin mä oon kyllä... Mistä sä oot kotoisin? Jyväskylä? Eikö mistä? Helsingistä. Helsingistä? Miten mulla on Jyväskylä? Mä oon siis paljaselkainen helsinkiläinen. Okei. Mä oon ihan tossa kuule, ytimessä kasvan. Missä? Munkkiniemessä. Munkkiniemessä? Joo. Okei. No mut sehän on aika lähellä. Siis kaikki Jyväskylä. Luulee, että mä oon lande. Mä olin just tähän tulossa, että mä oon. Mähän oon tosi erilainen niin kuin stadilainen. Mähän oon oikeesti aika lande. Mä tykkään. Niin kuin, jos, Landesta. Jos, niin. Ja mähän oon viettänyt kaikki lomat Lahdessa. Mulla on ollut siellä hevosia. Niin. Okei. Ja näin. Niin. Erilainen. Mitä sä harrastit pienenä? Yleisurheilu. Ja ratsastusta. Okei. Joo. Oletko menestynyt urheilija? No oon. Mä elittikisoissa juossut. Että. Oho. Nuorten toki. No niin. Että oot kumminkin ihan tosissaan. Joo. Niin, mutta eli ei ollut tarkoitus ei. Tulla julkiksi. Se vähän niin kuin tapahtui vahingossa. Se tapahtui vähän vahingossa, joo. Tuliko sulle missä vaiheessa sulle tuli mieleen se, että okei, että ehkä tästä niin kuin julkisuudesta voi olla jotain hyötyäkin, että niin kuin mä nyt käytän kyllä tätä termiä, valjastaminen. Mutta... Niin, no kyllä se tuli kyllä sitten vasta, sanotaanko, että se eka niin kuin... Siis ihan ensimmäiset, niin kuin, mähän on ollut joku 15, kun mä oon ollut niin kuin ihan ekan kerran näiden kauneuskilpailujen kautta. Mä olin sama ikäinen muuta kuin Mr. Hanko. Joo. Mutta silloin se ei ollut vielä. Siis kyllä mä muistan, mä säästin ne lehtijutut ja mä olin niistä jollain tavalla sillai ylpeä. Mm-hmm. Ja niin kuin sillai se oli niin kuin jotenkin viehättävää. Mutta se ei niin kuin vielä sitten, kuitenkin mä olin vielä siinä vaiheessa niin kuin ihan satapinnaa niin kuin urheilijaa ja mua kiinnosti kuitenkin vielä niin kuin muut asiat. Mutta sitten kun mä voitin tämän Hawaiian Tropicin, mä olin parikymppinen. Ja ehkä siinä vaiheessa sit, niin kuin rupesi jo vähän, niin kuin, tiedätkö, ja, niin kuin, että ehkä hevoset ja niin kuin urheilu, että ehkä se ei sitten olekaan niin siistiä. Että ehkä mä sitten haluankin vähän jotain muuta. No sittenhän mä rupesin tapailemaan tätä. Jalkapalloilija tätä Eremenkoa ja no sittenhän se meni niin, että Elli Katsolehti oli siihen vaiheessa vielä tämmönen niinku NS Juorulehti ja tää Elli Uso sit soitti mulle, että hei, että Elli oli siis tehnyt musta, sen takia se osasi mulle soittaa, koska se oli tehnyt musta pari haastattelua ennen tätä ja hän soitti, että niillä oli niinku kuvia meistä ja mä oon katsoin ihan paniikista, että on vai? No myönnätkö, eihän niillä mitään kuvia ikinä ole. Mm. Ja Elli on itse asiassa tällä hetkellä, siis näinä päivinä mun parhaan kaverin yhtiökumppani, ja siis mähän vitsailen sille edelleenkin. Että et onko siinä kuvia? Se vedätti mua niin täysillä. ja mähän menin siihen. Niin. Siitä se sitten lähti. Lähti. Okei, kyllähän mä sitten itse hyppäsin siihen. Alona ei kiristänyt Suomillaan kuvilla, että sä tulit tähän. Ei se. Mutta meillä on. Niin. Meillä on kuvia. Joo. Hyvä. Joo, mutta siis siinä se sitten, niin se meni. Mut miten sitten mä hyppäsin siihen kelkkoon. Mä niin sanotusti vähän pari vuotta ratsastin ja fiilistelin niin sanotusti sen suurempaa päämäärää, että ehkä enemmän se meni niin, että sitä vaan sanoi kaikkea joo ja jee. Niin siis tarkoitit, että ratsasit tällä julkisuudella? Niin. Kunnes sitten sitä alkoi ehkä tajua, että hei, että ehkä tämä niinku kannattaa niinku kääntää jollain tavalla. Niinku, että tehdä tästä niinku jotain järkevääkin, mutta eihän se nyt todellakaan ole tapahtunut yhdessä yössä. No ei varmasti ja siis ja paljon on pitänyt kasvaa sen asian äärellä. Et kyllä jos tänä päivänä joku muut kysyy, että kannattaako ryhtyä julkisuuden henkilöksi, niin kyllä mulla on pakko sanoa, että ei. Missään nimessä.
No mä oon sitä mieltä, että se on niin rajua, että ei, kyllä sun, niin kuin, sun pitää olla tietyn tyyppinen ihminen. Sun pitää oikeasti olla aika vahva, että sä kestät. Sun pitää olla niin kuin, tosi vahva se niin kuin, oman minän ymmärtäminen. Että sä kadotat itsestä niin kuin, yhdessä yössä ja se on paha jälkeen sitten. Että... Siis joo, ehdottomasti mä niin kuin, eilen niin tässä käytin vähän aikaa valmistuakseen tähän ja siis googlettelin ja luin vanhoja juttuja, mitä susta on ja näin. Ja mulla tuli ensimmäisenä mieleen niin kuin se, että niin kuin, et wow, että mitä niin kuin mahtava persona, että on selvinnyt kaikesta tuosta läpi tuommoiset, niin kuin, enkä mä nyt tarkoita mistään, niin kuin, että se nyt mistä Estoniasta on selvinnyt, mutta siis siitä ryöpytyksestä, mitä toi julkisuus on sulle tehnyt ja mitä kaikkea se on tuonut, niin mä voin kuvitella, että miten paljon niin kuin murheita siitä on ollut tässä niin kuin vuosien varrella, mutta silti, että on pystynyt valjastaa sen kaiken siitä ja kasvattaa ja tehdä itsestään niin kuin tommosen niin kuin henkilöbrändin. Niin mun mielestä se on tosi siistiä ja mä arvostan sitä, että sä oot pystynyt tekemään sen. Niin. Mutta se vaatii, että on tietyn tyyppinen. Varmasti. Niin kuin mutta koet sä, että sä oot aina ollut semmoinen tietyn tyyppinen vai oot sä kasvanut sellaiseksi? No, on mä varmaan myös kasvanut, mutta kyllä mä oon niin kuin ihan, kyllä mä oon ollut pienestä tytöstä jo tosi semmoinen päämäärätietoinen. Ja tosi semmoinen, niin kuin, tiedätkö, että kun tehdään, niin, ja siis myös, sehän myös juurtaa tuolta hevosista, että hän niin kuin, ethän sä voi olla hevosten, työskennellä hevosten kanssa, jos et sä niin kuin, ole sillä tavalla päättäväinen tyyppi. Joo, niin ne monesti sanoo, että... Että kyllä mä niin kuin, uskon, että niin kuin, tosi paljon on tullut sieltä. Ja niin. Se on varmasti niin kuin monen asian summa. Ja niin kuin kaikki vaikuttaa. Kasvatus vaikuttaa, ympäristö vaikuttaa. Kaikki vaikuttaa. Että. Joo, ihan varmasti. Ja siis niin kuin sanoit, niin noin hevoset, niin voin kuvitella, että se kasvattaa tosi paljon niin kuin ihmistä, koska nehän voi olla, ne on aika isoja eläimiä ja osa olla pelottavia, niin se, että sun pitää näyttää niitä tavallaan. Ja on pelottavia. Niin, kuka on bossi, niin se vaatii niinku semmoista tosi vahvaa persoonaa. Joo, ei siellä voi työskennellä, jos ei niinku. Mut miten sä tajusit valjastaa tämän julkisuuden, että onko sulla ollut jotain mentoreita tässä matkan varrella vai niin kun, onko se vaan tullut yrityksen erehdyksen kautta se, että sä oot tavallaan osannut luoda itsestäsi tommosen niin kun, kuuluisuuden, mutta siinä on niin kun selkeästi se henkilöbrändi on mun mielestä se. Niin. Onko kukaan neuvonut sua, miten tää homma kuuluu mennä? Ei. Rupea seurustelemaan jalkapalloilijan kanssa ja sitten vee tosi TV-hän ja sitten ei. Instagramit siihen ja ei. Valmennukset. Ei, ja siis ehkä mä sanotaan näin, että kyllä silloin niinku, niinä ekoina vuosina mä olisin oikeasti varmasti kaivannut jotain ihmistä, joka olisi mutta ei siihen aikaan ole. Eihän meillä ole Suomessa semmoista. Ehkä artisteilla on tänä päivänä. Ja en tiedä, onko näillä jollain tubetähdillä, toivottavasti on. Mutta ei silloin ole ollut. Mä muistan, mulla oli jossain vaiheessa joku tyyppi oli sillä, että haluaa alkaa manageroimaan. Mutta mä onneksi niinku tajusin siinä vaiheessa, että tämä on niinku ihan höpö, että mä hoidan tämän itse. Mutta kyllä mä oon ihan kantapään kautta niinku oppinut. Eli hyppäät vaan syvään päähän. Hyppäät syvään päähän ja sitten. Otat kolhut, mitä siinä matkalla tulee. Ja... Noin. Älä huku. No joo, se on hyvä neuvo. Pidät vaan pää pinnalla. Joo, pidä pää pinnalla ja niin. Yritä hengittää niin. Silloin, kun se pää on siellä pinnalla. Niin. Joo. Mutta siis
Mutta ehkä tässäkin sitten mä oon ollut niinku hirveän niinku kiinnostunut jotenkin tavallaan niinku ymmärtää niitä asioita ehkä sillain niinku syvemmin, niin se on ollut sit myös niinku semmoinen apu sit niinku tavallaan niinku hiffaa sitä koko pelihenkeä. On siellä paljon asioita edelleenkin, mitä mä en niinku hiffaa ja mikä on mun mielestä niinku tosi niinku ei cool. Mutta eihän niistä, sähän niinku ite määrität sen, että mitä sä annat ja mitä sä et anna. Niin ja oma elämäntyyli, kyllähän se niinku, sähän sen päätät, että mitä sä teet, että vedät sä tuolla festareilla tukasta vai oot sä siellä nätisti. Että se on ihan sun omissa käsissä se homma. Niin, siis varmasti just toi niinku peiliin katsominen on se juttu, että... Mun mielestä ihmiset, jotka on niin kuin tosi pitkällä asioissa, niin kantaa vastuun kaikesta, mitä ne tekee. Kyllä. Se askel, että sä et syytä muita niin kuin asioista, vaan sä kannat vastuun asioista, mitä sulle tapahtuu ja mitä sä teet. Ja ymmärrät sen, että okei, olisinhan mä voinut toisin valita. Kyllä. Se on huomattavasti paljon helpompi elää tässä elämässä kuin se, että kun sä oot koko ajan syyttämässä muita. Ja tuosta kun sä sanoit, että sä vieläkään välttämättä kaikkea ymmärrä, niin kuin miten pitää julkisuudessa olla, mutta eihän toisaalta niin kuin missään ammatissa ole semmoinen. Niin sä et ole ikin valmis. Niin. Että en mä ainakaan usko, että joku iso toimitusjohtaja tuolla, niin että se on niin sata varmaa, että tämä on oikea tie, tähän suuntaan mennään, tämä kurssi pidetään. Kyllähän sen pakko olla niin riskinottoa välillä, että sä oot vähän epävarma, mutta sä uskallat silti lähteä tekemään asioita. Plus, että maailma muuttuu ihan koko ajan ja kaikki muuttuu tavallaan, että sun pitää niin myös olla sillain. Siis todellakin. Todellakin ja sun pitää lähteä kokeilemaan asioita ja sitten oppia siinä matkalla. Kyllä, just näin. Hei, mutta tuossa kun sä puhuit, että nuorempana niin sun juttu oli hevoset ja urheilu, niin mun mielestä on aika silleen siistiä ja jännä, että sä oot tavallaan niinku palannut niihin asioihin. Mä oon palannut sinne, mistä mä oon lähtenyt. Niin. Että, ja mulla on hemmetin hyvä nyt. Niin, että teillä on hevostila ja sä urheilet tosi paljon. Mistä tämä idea niin kun triatloniin tai siihen lähti? No se on kans sieltä nuoruudesta. Mä oon niin kun silloin yleisurheiluaikoina, silloinhan triatlon oli tosi, ei ollut hirveän monta, oli just Katariina Ebeling, nykyinen Laakkonen. Ja siis Katariinaa mä oon niinku katsonut tosi paljon ylöspäin. Pauli Kiuru, muistatko? Pauli Kiuru, mutta Pauli ei ollut kato niin paljon julkisuudessa. Ei ollutkaan, joo. Kun sitten taas Katariina. Okei. Okay. Mutta muistan Pauli. Pauli on treenannut Katariinan kanssa. Mutta siis Katariina oli mulle semmonen niin kuin... Mä muistan, mä mietin aina, että mäkin haluaisin joskus, että ne, jotka vetää triatlonia, niin ne on superihmisiä. Mäkin haluan olla superihminen. Ja se on mun koko mun elämän niin kuin muhinnut siellä. Ja sit kun mun tuli tämän Splash-ohjelman jälkeen tämä hengenpalastusohjelma, että mä rupesin katsoa sitä uintitreenaa. Ja silloin mä niin kuin sanoin sen ääneen, että nyt mä treenaan uintia, nyt mä hankin pyörän, nyt on mun aika alkaa niin kuin tätä triatlonia harrastaa. Ja mikä sun uintitaito oli siinä vaiheessa, kun sä rupesit treenaa uintia? Pysyit sä pinnalla? Tai siis luultavasti sä pysyit, jos sä olit sieltä hyppi. Voitit sä sen splash-kisan? Voitin. Niin, sekin vielä. Niin, mun hyppy on edelleen kaikkien maailmanmaiden niin kuin vaikein hyppy. Onko? Ylivoimaisesti. Oliko se... 2,5 volttia taittain. Ei vittu, sä oot kova urheilija. Mä muistan, mä menin sinne hallille. Siis tää mun valmentaja, joka mua silloin valmensi, niin mä tulin yksi päivä sinne uimahallille, että et, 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 tota, et,
tuu tänne, että mulla on niinku asiaa, että mä oon kattonut vähän YouTube-videoita, että mä haluan hyppää 3,5 volttia niinku kerien kympistä. Se oli ihan sillä lailla, että mitä helvettiä. No olisin minäkin. Ootko sä sekasi? Mä haluan hyppää 3,5 volttia, että mä aion hyppää. Että jos et sä opeta mua, niin joku muu opettaa. Sitten se oli hätää, että ota happea. Menee 1,5 tuntia, se vetää mut siihen nurkan taakse. Että Marttiina, että mitä jos me tehtäis 2,5 volttia taittaa, että se on vaikeampi? Mä tehdään. Sopii. Tehdään. Sitten me ruvettiin treenaamaan ja sitten se oli, niin kuin täällä on pari sääntöä, että sä et hyppää kympistä kenenkään muun opastuksella kuin hänen. Että sä et mene kymppiin ilman, että mä katon. Sitten me ruvettiin harjoittelemaan ja meillä oli tietyt säännöt, mistä me pidettiin kiinni ja sitten mä hyppäsin. Ja siis sehän, hänestähän tuli mulle ihan semmoinen turva, että kun mä menin sinne kymppiin, niin mun piti nähdä tämä valmentaja siellä alhaalla. Se oli mulle semmoinen turva. Kun mä näin, että hän seisoi siellä alhaalla katsoi mua, niin mulle tuli tunne, että mä pystyn hyppään. Että se loi muhun semmoisen, tiedätkö, että me oltiin niinku yhtä. Ja Miten se lähtee se niinku harjoitteluprosessi tuosta? Mä en tiedä niinku uimahyppystä yhtään mitään, muuta kuin mä oon nähnyt niitä TV:ssä ja näin. Mutta miten tuommoinen niinku harjoitteluprosessi lähtee tuossa vaiheessa? No ekahan me harjoiteltiin niitä voltteja niinku kuivalla, että se niinku ensinnäkin näkee mun tavallaan motoriikasta, että ymmärräks mä, kun mä teen voltteja, niinku pysyks siis mä itse mukana siinä. Ja missä te harjoittelitte niitä? Siellä Tikkurilla uimahallissa. Okei, siellä on joku hyppy. Siinä on semmoinen permanto niinku märskyssä ja sitten siinä on trampoliini. Et siinä oli niinku kaksi. Trampalla totta kai sit sitä kerimistä kanssa harjoiteltiin. No mähän olen pian lapsena ollut tosi tämmöinen apina, että mä oon tykännyt tehdä kaikkia voltteja ja muuta. Et se ei niinku no problem, et se ei ollut niinku ollenkaan se ongelma. No sitten me siirryttiin niinku 7,5 tekemään niitä hyppyjä. Saman tien siellä trampalta? Joo. Okei. 7,5 ja niitä kuplia sinne veteen ja niinku opeteltiin sitä. Mitä ne kuplat tekee? Ne rikkoo sen veden? Eli ne rikkoo sen veden pinnan, niin se ei satu niin paljon kuin sinne lävähtää, mutta sattuuhan se nyt silti. No sattuu. Ja sehän lähtee siitä, että kun mulla se ei ollut se pyöriminen se ongelma. Se ei ollut se ongelma, vaan meidän piti harjoitella se, että mä opin avaamaan sen pyörimisen. Että mä tuun sinne veteen oikein. Niin. Se pyörimisen lopettaminen. Siis pyörimisen lopettaminen, kun sä oot Nyt! Joo. No kyllä siinä aika monta kertaa sitten. Siis sehän oli jo ihan vitsi, kun mä tulin aina niskalleni. Ja sitten niinku semmoinen muutama hetken halvaantuminen. Mä niinku menin niiden aaltojen mukana siihen köyteen. Ja nyt taas toimii raajat hyppäämään. Ihan sairasta, mutta siis siitä vaan. Sitten seuraavaksi kymppiin. Ja sehän meni silleen, että sä et saanut hypätä sitä hyppyä niin kuin siinä ohjelmassa, ellei et sä ollut hypännyt pari kertaa siinä harjoituksessa. Ja siis mehän vietettiin semmosia 6-7 tuntisia päiviä joka päivä siellä Tikkurilla hallilla. Niin, että se oli ihan sun niin kuin työ siinä vaiheessa? Se oli ihan työ, joo. Ja mä muistan, Isabella oli ihan niin kuin vauva, se oli rattaissa siinä altaan reunalla sen pari kuukautta, kun me harjoiteltiin. Ja mä aina huutelin sieltä, että antakaa tuttipulloa sille vauvalle. Joo. Siistiin. Se oli kyllä. Mikäköhän siitä tulee isona, kun se on nähnyt tuommoista pienenä? En tiedä. Hänhän ei, siis niinku... Hänhän siis on todella ikäisekseen. Et jos siitä tytöstä ei tule ratsastajaa, niin sitten on joku todella pahasti vielä. Tai kyllä... sitten siitä tulee uimahyppäin. Niin. Kun se on kattonut äitiä tuon ikäisenä. No mut anyway, siis siitähän sitten hirveän heti tämän ohjelman päätyttyä, niin sittenhän ne soitti tuotantoyhtiöstä, että ne haluaa tehdä mun kanssa ohjelman, mikä liittyy veteen, urheiluun. No sitten tuli tämä hengenpelastushomma ja siis sit mun piti totta kai itse suorittaa ne kaikki hengenpelastuspaperit,
ja mähän tein ne kaikki kansainväliset, ja nehän oli oikeasti aika, ei se ollut mikään helppo. Mm. Mä harjoittelin niin saakelisti sitä uintia, että mä olin siellä meriturvassa Lohjalla 3-4 päivää viikosta, pitkät päivät siellä, harjoiteltiin kaikkea ihan crazyä, siis en mä tiedä, onko sä siellä ollut varmaan kanssa, siis mitä kaikkea siellä aallokossa, pimeässä, etin niitä ruumiita sieltä pohjasta ja kaikkea aivan saakeli hullu. Ja siihen päälle sitten vielä sitä teinin uintitekniikkaa, että sai sitä vauhtia, että mä pystyin tekemään sitten ne, niin kun siinä oli tiettyä aikaa, sun piti uida tiettyjä matkoja, että sä saat ne niin kun läpi ne testit. Ja silloin se sitten tuli se triathlon. Silloin mä tein päätöksen, että nyt tää on se hetki, kun mä se triathlon tulee. Että mulla on uinti. Mä hankin pyörän, mä sain itse asiassa ponssina pyörän Veloit Oxygenilta ja Kuusijärvelle ekat lähdet. Siitä se sitten pikkuhiljaa, mutta en ole niinku, sen jälkeen mä en ole kertaakaan miettinyt, että mä jättäisin triathlonin. Päinvastoin mulla on niinku koko ajan, mulla on aika maltilliset ne mun. Mm. Et mä oon niinku, tavallaan, mulla on hirveä kunnioitusta lajia kohtaan. Et mä oon ollut niinku valmis oikeasti niin kuin etenemään hitaasti ja kehittymään ja ymmärtämään, mitä se niin kuin vaatii se niin kuin fyysisesti ja henkisesti. Että se on niin kuin pakko kasvaa sen lajin äärellä. Sä et vaan niin kuin, et sä niin kuin lähde silleen, että no, mulla on hyvä fysiikka, mä lähden tekemään täyttä matkaa. Kun se on ihan sama, missä kunnossa oot. Jos sun pää prakaa, niin et sä tuu maaliin. Kun ei se ole enää fysiikasta kiinni. Mm. Tiedätkö? Et sehän on niin kuin, sehän on, miten sä kestät sitä kipua ja miten sä kestät sitä vahvaa tunnetta, kun sun kroppahan sanoo jossain vaiheessa, että ei tässä mitään järjettä, tai sanoo niin kuin aika monta kertaa, että luovuta. Mm. Niin, että miten sä niin kuin, että haluut sä sitä oikeasti. Mm. Joo, siis sehän on suojamekanismi, että mieli rupeaa sanoa, että luovuta, mutta sitten että sä kumminkin tiedät sen, että okei, että on tässä niin kuin pystytään painamaan vielä ennen kuin se kuolema tulee tai vakava loukkaantuminen. Siinä on niin kuin paljon. Siinä on tosi paljon vielä annettavaa. Niin. Että se rupeaa aika varhaisessa vaiheessa ikään kuin kehottaa sua luovuttamaan tai antaa olla. Mm. Joo, mutta tosiaankin niin, kun mä puhuin sulle tuossa aikaisemmin, että me ollaan Alonan kanssa suunniteltu triathloniin, niin ihan kesäksi, niin mä oon siis olympiamatkan aikaisemmin vetänyt, ja se oli täysin melkein harjoittelematta, mutta mitkä olisi sun niin kuin vinkit siihen triathlon harjoitteluun kautta aloittamiseen, että mistä lähdetään liikkeelle, kun sä puhuit siitä maltista. Mm. Niin mitä sitten käytännössä tarkoitat sillä maltilla? No, mä tarkoitan sitä, että moni miettii, että no siinä on vaan uinti. Siis on kahdenlaisia ihmisiä. On niitä, jotka ymmärtää sen, että jokainenhan meistä osaa uida pyörällä ja juosta. Mm. Eikö vaan? Ainakin luulisi, niin kuin, että osaa. Auttavasti ainakin. Niin. Mm. On niitä ihmisiä, jotka miettii, että no se on vaan uintipyörä ja juoksu. Sitten on niitä, jotka niin kuin tajuaa sen, että kun niitä lähdetään tekemään yhdessä ja vähän pidempiä matkoja, niin se ei olekaan enää niin helppo nakki. Niin tavallaan, että sä niin kuin ymmärrät sen, että vaikka ne on niin kuin semmosia lajeja, mitä me ollaan kaikki tehty lapsena, niin ei ne ole niin helppoja. Että on semmoinen, että se kunnioitus mun mielestä on tosi tärkeä niitä lajeja kohtaan. Tarkoitatko sä, että ne ei ole teknisesti niin helppoa, vai tarkoitatko sä sitä, että kun ne yhdistetään ne lajit, niin se muuttaa sitä? Ei se ole se yhdistäminen, vaan jokainen niistä lajeista on teknisesti vaikeita. Mm. Ja sitten sitten jotenkin mun mielestä on tosi tärkeää, että kun triathlonia tehdään, niin siinä pitää olla semmoinen pieni, semmoinen, että se ei saa olla liian, me mennään kuitenkin aika rajun lajin äärelle, niin siellä pitää olla semmoinen hyvä fiilis mukana. Se on mun mielestä ihan sairaan tärkeää. Että ne on tosi yhteisöllisiä tapahtumia, ja
siellä on niin kuin jokainen, joka lähtee vetämään triatloniin, niin on helvetin kova tyyppi. Se laittaa itsensä todella äärirajoille. Ja se näkyy niissä tapahtumissa. Niin musta se, että sä lähdet sinne tapahtumaan semmoisella niin kuin, tiedätkö, takki auki fiiliksellä, niin sä saat siitä tosi hyvän kokemuksen. Ja se sun matkan tekeminen on ihan helvetin paljon kivempaa. Mm. Kun se, että sä lähdet sinne niin ihan... takki auki fiiliksellä sä tarkoitat, että ei ylimielisenä vaan silleen... Että sä oot valmis ottaa niin vastaan kaiken, mitä se sulle antaa, koska siis sehän on niin kuin... Se voi olla nöyryytys, se voi olla jotain... No se on kaikkea. Mm. Se on ihan sairaan hieno kokemus ja se on tosi opettavainen kokemus. Ja sä todella meet äärirajoille. Se on ihan saman verran, että sä sprintin vai pitkän matkan, niin se on fyysisesti tosi kova. Kaikki pystyy siihen. Siitä mä oon ihan sata varma. Mutta kyllä se on niin kuin... Kyllä se laji on kova. Se on niin kuin, kun siinä on kolme lajia. Ja näin, mutta se on koukuttavaa. Varokaa, kun te olette tuolla mun kanssa viivalla. Hangossa takki asutaan. Auki, joo, mä laitan vähän jotain ulostuslääkettä sun juomapullo. Ei vaan. Joo. Niin. Sä oot kumminkin noin kova kuntoinen mimmi ja sä osaat uida jotenkin. Ja susta ei tullut poliisiin, niin aina on paikka palolaitoksella. Niin. Mun mielestä siinä olisi hyvä reality TV-sarja seuraava. Niin. Marttina pelastajana. Niin. Pelastuskoulussa. Joo. Niin. Niin siellä pitää osaa uida. Me muuten kolhastiin sun autoa viime kesänä. Oliko se sinä? Emme. Ehkä. Niin mä tiedän, kun se, mä olin jossain, missä mä olin Levillä tai jossain. Joo, oli lappu ikkunassa. Joo. Siis tiedätkö, tää on hauska. Ennen tätä kolhasua, niin 2 viikkoa ennen sitä, niin lumiaura. Lumi siis se, joka vetää niitä lumia, niin oli vetänyt mun siis kuskin oven täysin sisään. Oli autoparkissa. Ja mä kävin ihan kuumana. Sitten mä hain sen auton korjaamosta. Se oli ehkä mulla 2 päivää se auto. Ja mä jätän sen siihen niin kuin Sarvinkadulle. Lähden Leville, tuun Leviltä. Ja haen auton ja mä katsoin, että siinä on niin kuin lappuikkunassa ja naarmut. Tää ei ole niin kuin totta enää. Taas korjaamolle. Tää on niin kuin, nyt tässä on joku huono karma, että tämä auto pitää myydä. No mutta se on korjattu ja tuossa se on ulkona. Se on ihan. Ehkä sekin on vaan merkkinyt silleen, että se reality TV pitää tehdä. Niin. Marttina pelastajana. Niin. Joo. Se seuraavaksi. Niin. Kiitos Marttina. Kiitos. Sä oot upea ihminen. Voi kiitos. Kiitos kun tulit. Kiitos teille hyvät. Mistä, hei, kerro ihmisille, että mistä sua voi seurata. No kyllähän ne nyt varmaan tietää jo, mistä sua voi seurata, mutta... Niin. Mitä tapahtuu? What's going on? Mua voi seurata. No Instagramista mä oon aika aktiivinen. Mä jostain kumman syystä tykkään siitä tosi paljon. Mutta mistä mua voi seurata Instagramista? Sieltä. Hei, kirja tulee ulos nyt. Hei, siitä mun pitikin niin kysyä. Kirja tulee siis 19. Tuleeko se nyt jo? Joo, se menee. Siis se on nyt. Kato, kun mä luin sen, kerro siitä. Joo. Se ei ole elämänkerta, sen mä tiedän. Se ei ole elämänkerta, ei siis. Mihin kategoriaan? Se on hyvinvointi. Se on, niin kun, kirjan nimi on Elämäsi kunnossa. Siinä on paljon mun tarinaa, paljon myös tätä, mitä me ollaan puhuttu nyt. Ja siellä on paljon faktapohjaista informaatio ravinnosta, liikunnasta. Suolaa veteen. Se itse asiassa jätettiin pois kirjasta. Sun pitää jätiä sieltä takaisin nyt. Mutta siis siellä on tosi paljon just niin kun, kun se, että kun sä harjoittelet, haluat itsesi elämäsi kuntoon, sehän ei suinkaan tarkoita sitä, että sun pitää lähteä vetää Ironmania saman tien, vaan se on aika paljon, niin kun, se on paljon, aika paljon tässä tosi paljon myös asioiden ymmärtämistä, ja se on tosi paljon myös niin kuin mielen kautta meneviä asioita. Se on itse tutkiskelua. Niin. Siellä on tosi paljon semmosia. Mä oon kyllä aika
fiiliksissä siitä kirjasta. Ja sitten toki siellä on, se on visuaalisesti hirveän kaunis, että se on niin kuin myös tarkoitus inspiroida ihmisiä niiden kuvien ja sen mun tekemisen kautta. No sitä sä kyllä oot, sä oot inspiroiva ihminen. Ja siis mä haluaisin, että jokainen, siis mä toivoisin, että niin kuin elämäsi kunnossa saisi vähän semmoisen laajemman merkityksen, vaikka mä oon itse fyysisesti todella ekstriim kovassa kunnossa, mutta mun mielestä jokaisen ihmisen ilman, että vetää niin kuin älyttömiä treenitunteja, sä voit myös olla treenaamatta elämässä kunnossa. Et sä oot vaan niin kuin henkisesti vahva ja sä oot terve ja sä oot niin kuin jalat maassa ja onnellinen, niin sä oot elämässä kunnossa. Joo, ja sitten mun mielestä niin kuin se on tärkeää se, että miettii sen etukäteen, että mitä mulle tarkoittaa olla elämäni kunnossa, millä tavalla se voi muuttua elämän aikana. Niin. Ja sitten mikä mun mielestä olisi äärimmäisen tärkeää ihmisille niin kuin ymmärtää ja sisäistää, niin on se, että on paljon parempi keskittyä siihen prosessiin kuin siihen lopputulokseen. Että sä nimenomaan keskityt siihen, niin kuin, että matkaan. Okei, niin, että mä käyn joka päivä treenaamassa mieluummin kuin siihen, että mihin se johtaa se. Niin. Se, tiedätkö, että jos tavoitteena on vaikka 5 kiloa laihtuminen tai 10 kiloa laihtuminen, niin mieluummin kun sä niin kuin keskityt liikaa siihen lopputulokseen, niin keskity siihen vaan, että sä käyt joka päivä kävelemässä 10 000 askelta tai joka päivä salilla tekemässä jotain. Ja nautit siitä tavallaan niin siitä sen hetken tekemisestä ja fiiliksestä, mitä se sulle antaa. Ja niin, kyllä, just näin. Ja siis sama pätee urheilussa. Ja mä uskonkin siihen, että ne tulokset syntyy sillä, että sä, niinku, sä nautit siitä duunista, mitä sä teet. Kyllä. Sä nautit siitä niinku, tässä hetkessä nyt. Sä nautit siitä, mitä sä teet. Niin. Se ei välttämättä tunnu aina nautinnolliselta se vaikka pitkä pyöräily tai niin kuin se, mitä sä teet. Ei se mulle tunnu nautinnolliselta se, että kun mä käyn painimassa ja joku työntää olkapäätä mun suuhun niin, kuin, niin kovaa kuin se vaan ikinä pystyy. Ei se tunnu nautinnolliselta, mutta se tekeminen on siinä se juttu ja se hyvä olo, mikä siitä tulee sitten jälkeenpäin. Ja pitää oikeasti muistaa, että on niin kuin, sitä on jollain tavalla etuoikeutettu, että sä niin kuin saat liikkua. Todellakin. Se on tärkeä muistaa, koska kaikilla sitä ei ole. Kyllä. Mahtavaa. Tähän on hyvä lopettaa. Kyllä. Kiitos kun tulit. Kiitos kutsusta. Kiitos teille hyvät katsojat. Käykää tykkäämässä, jakamassa ja kaikkea muutakin.